Tervetuloa! Tervetuloa mukaan Toyota Kaivokselan yksivuotissynttäreille. Paikalla vieraili runsas yleisöjoukko, joka oli tyytyväinen näkemäänsä ja kokemaansa. Viihtykää kanssamme näiden kuvien myötä. Tämä liina on varmasti teille kaikille tuttu. Tämähän on tällainen rallilähtöliina, eikö vaan? Ja tuolla lähdetään tämmöisellä viitalla, puskataan, niin tämmönen Toyota Celica voi lähteä kohti maalia. Ja tämmöisessä Toyotassa on tämmönen nokassa tämmönen iso liiketunnus, ja sitten kahdet tiedät, siinä menee Toyota. Se on semmonen edelläkävijä ja voittaja. Mä tuossa kuuntelin Etelän rautatieasemalla tuolla Helsingissä sellaisia puheita, kun se kertoi lapsenut äidilleen, että voi saisikos minä tuollaisen jätskin. Ja äiti sanoi lapselle, että ei kuule, että ei äidin kukkaro ole pohjaton. No täällä on kaikki hyvin, te saatte kaikki jäätelöä ja sillä tavalla meillä on kiva fiilis täällä. Mutta itse asiassa kannattaisi pitää tämmöistä pohjatonta kukkaroa. Katsokaa, tästä ei koskaan tule sit pohja vastaan. Eikö se olisi sillä tavalla? Nytkin kun mä ajattelin, että tarvitsin vähän hernekeittoa, niin sehän löytyy täältä. Mutta ei tää ihan hernekeittoa, mutta ainakin saman väristä. Nyt kun te menette kaikki ostaa vielä tämmöisen itselleni, niin muistakaa, että pidätte aina tämän pussin suun kiinni, ettei se pääse mitään tärkeää tippumaan. Eiks vaan? Mut sit tommosia huiveja ei kannata koskaan ostaa, kun näitä lentää suorastaan ilmassa, niin kuin huomaa. Saatteko muuten kaikki huulet näin? Okei. Tää on sellainen euroilme. Tai sit näin. Se on aina niinku iloisemmat fiilikset. Mun täytyy laittaa huulet näin, koska mä aion puhaltaa. Noin saatiin noin eri. No kuinkas moni teistä on värisokea? Ei oo ainuttakaan. No nyt mä näytäkin teille minkälaista värisokeus on. Laitetaan tää punainen huivi, tää vihreä liina sisään. Mut nyt toimitaan niin hitaasti, kun hämäläistaikuriset tekis parhaimmillaan. Laitetaan tää punainen huivi tänne piiloon näin. Ihan uppeluksiin. Onko täällä hyvää taikasanaa? Onko? No jos ei ole, niin mä sanon, että se on Toyota Kaivoksella. Ja jos te ette näe nyt punaista, niin teistä tulee kyllä kaikista värisokeistakin. Mutta tuo on ihan oikea kysymys, mikä tuolla nuori herra esitti, miten sen tein. No koska on yksivuotissynttärit, niin mä kerron, kun se tapahtuu. Mulla on tässä kädessä ovi, avaan vain sen oven näin ja laitan tästä tämän vihreän liinan myös tästä ovesta sisään. Tällä tavalla näin.
Ja sitten valmistelen huulet noin ja puhallan, niin se meni siinä oven taakse. Eiks vaan? No juu, tämmönen ilmehän on teille tuttu. Ja sehän tulee silloin, kun rupeaa moottorin aksu eikä tiedä mitä auton korjaisi. Ja mä tarvitsen tätä ilmettä. Tätä ilmettä muuten kutsutaan Oulun koulukunnan ilmeeksi. Se on tämmönen näin. Noin. On muuten hirmu vaikea puhua huivit suussa ja sitä paitsi se on epäkohteliasta. Kiitoksia. Onko teillä hyvä mielikuvi? Nyt jos nimittäin yrittää kuvitella, että tää on lintu. Nimittäin mun lintuni on nyt kesälomalla. Ja tää saa leikkiä lintua, jos teillä on hyvä mielikuvi, se onnistuu. Mut katsokaa, kun on tässä aivan oikein japanilainen linnunpönttö. Tätä kutsutaan siellä uteliaan ihmisen linnunpöntöksi. Tästä voi tarkkailla, kuinka lintu elää siellä. Lintu voi mennä tosta sisään tai tulla tuolta ulos. Minä kun laitoin tämän pihapuuhuni tämän linnunpöntön, niin eräänä päivänä tämmönen punarintainen lintu työnsi päänsä sisään tuosta noin. Mut sit se totesi, että eihän toi ole edes omistusasunto. Mut sit huomataan niin siisti linnunpönttö, että vaikka se on vuokrakämppä, niin kyllähän voi olla siellä. Ja minä menin katsomaan, miten se lintu asuu siellä kauaksi, niin huomasin, että eihän siellä koko lintua. Mut sit mä ajattelin, että mä olen kerrankin pitkäjänteinen, eli jätkäpinteinen. Ja mä odotin, ja eräänä päivänä sieltä tuli sitten tämmönen punarintainen lintu, mutta sit siinä oli jo poikanenkin mukana. Eli kyllä tää japanilainen linnunpönttö on aivan loistava. Kiitoksia. Vai että tytöt ja pojat tahtois naimisiin tai ainakin avoliittoon niin kuin isät ja äidit. No juu, mutta muistakaa sitten, että vaalitte aina näitä parisuhteita sillä tavalla, että olette aina pikku tuliaisia kumppanille. Minäkin kun tulin Saksasta, niin mä vein vaimoani tämmösen huiviyhdistelmän ja hän sanoi kukaan minulle niin, että voi lumous, kun sulla on huono maku. Ja minä maistelemaan, että minun suusta maistuu niin raikkaalta, että ei voi olla huono maku. Mutta hän sanoi, että ei minulla ole edes väri silmää, mutta sen minä lupasin korjata käden käänteessä. Kiitoksia. Jos Jyrki Otila tulisi tänne, niin se kysyisi heti, että onko täällä yhtään lättähattua paikalla. Sitten hän pitäisi teille sellaisen tietokilpailun, että hän kysyisi, että kuinka rusakot saapuivat Suomeen ja vastaisi itse, että jäniksinä. Ja sitten tämmöiset rusakot pannaan tämmöiseen pussiin. Ja sen jälkeen tiedättekö mitä tapahtuu? Päivän muotisana, eli kierrätykseen ja sitten ei ole enää rusakot eikä jäniksiä. Nämä eivät ole kyllä nyt mitään Japanin jenejä, nämä ovat Amerikan dollareita. On hyvin tarkkana oltava näiden dollareiden kanssa, ettei näiden kanssa mene sekaisin, kun on keskenään niin samannäköisiä. Meillä on ollut rahauudistuksia monta, mutta Yhdysvalloissa on ollut kuin yksi ja sitä me kaipaamme täälläkin. Se on nimittäin tää Hämärien hetki EQ-seteli. Täällä olisi kiva tehdä vaikka elokuun iltana autokauppa. Kiitoksia. Toi on muuten hieno asia toi harrastaminen. Minäkin rupesin harrastaa viululla soittoa. Niin naapurit rupes harrastaa poliisille soittoa, kun ne ajattelin, että meillä rääkätään koiraa. Mutta ei siitä ollut kysymys. Minä vaan yritin opettaa soittaa viulua. Sitten mä rupesin maalaamaan tauluja, panin eka taulut seinälle ja eka vieras tuli kättä yhteistä. Voi hyvänen aika, että 3-vuotias on taitava. Se harrastus jäi siihen, mutta sitten mä keksin, että mä voisin ruveta kerää jotain tavaraa ja mä rupesin kerää tämmösiä 60-luvun äänilevyjä. Sitten ystävät kysyi multa, että onko raskasta. Mä sanoin, ei oo, kun tää on kevyttä musiikkia. Tosi vähän se on synkkää, kun sehän voisi olla tämmöstä hyvin iloisen näköistäkin tää musiikki. Mut jostain kumman syystä, niin 60-luvulla tää levyt niin oli aina tämmösiä synkkiä. Niissä ei ollut koskaan väriä. Se kumma juttu.
Mutta me otetaan täältä tämmönen taikasauva, niin värejä asioita. Mutta mä tarvitsisin nyt ehdottomasti itselleni yhden vapaaehtoisen avustajan. Herra sieltä, tervetuloa tänne. Masi! Tervetuloa tänne. Hei, mikä sun nimes on? Tuppas Masi tähän näin, me kaikki nähdään. Hän on nyt Masi. Sut on paljon lehdistä kirjoittaa täältä luonnossa, en ole koskaan nähnyt sua Masi. No niin, ja Masille oikein paljon apua. Kiva. Nyt Masi, mä annan sulle tästä näin tällaisen taikasauvan. Sä voit tällä ruveta nyt taikomaan. Hei, menikö se rikki? Voi sua anteeksi. Otetaan täältä ehjä versio. Noin, ja nyt älä riko sitä. Menikö se taas rikki? Voi hyvänen aika. Sä oot vähän kova kourani. Ota nyt varovasti, ettei mene rikki. Hyi, mitä aiku, hyi, nyt se meni lopullisesti rikki. Kauhea lemmu. Ja mä luulin, että joltain pääsi paukkuttaa. Hyi. Kuule otas toi sauva noin, jos se olisi vähän parempaa tekoa. Ja nyt ruvetaan taikomaan. Me havitetaan tää vihko yhdessä. Sanoppa Toyota. Joo, ja teet tämmönen taikasauva. Noin, hyvä. Ja nyt hävis koko vihko, niin kuin huomaatte. Ei häviä nyt. Kuule, sanoppas sillä tavalla, että ihana Toyota. Mujempo. Ihana Toyota! Ja tällä vähän näin teet just sillä. Noin. Noin. Ja nyt varmasti hävis kaikki sinun. Hei, kun tuli tämmöset hienot kuvat tänne. Miten sä tän teit? Vau. Kuule, sanoppas sillä tavalla, että kaikki pois. Kaikki pois. Älkää lähtekö mihinkään Masi, vaan tässä taikoo teille. Katsotaan lähtikö kaikki pois. Juu, täältä lähti kaikki pois. Sano, että tule Toyota takaisin. Tule Toyota takaisin. No niin, ja katsotaan tuliko takaisin. Tuli heti. On se maaginen taikasana toi Toyota. Mut teepäs joku oikein kova juttu. Sanoppas sillä tavalla, että Kaivoksella autotalo. Sanoppas sillä. Kaivoksella auto. Joo, ja taikasauvalla teet se liikkeen. Noin hyvä. Katsotaan, miten kävi. Hei! Vautsi Ville! Mitä sä Masi tän teit? Vaude, kun hieno homma. Upeita, nyt paljon aplodeja Masi. Kiitos Masi. Mun yhteen kysymykseen vastaan.